Nää pääsit pitäis vissi olla muutama kuukausi vielä päivä. Joo, eli plääkäläppää. Eli pieni plääkäesittely. Olisiko tässä on tämmönen perus addu. Ihan hyvä kenkä. Oli viime vuonna addun sponssijengi Ruotsissa. Tuommoiset muovinappulat, ihan peruspohja, synteettinen kenkä. Mä dikkasin pelaa tekonurmea tuo synteettisen. Se on vähän niinku kovempi. Ja käännöksissä se on vähän niinku tukevampi. Sitten oli tota löytyy tuommoista nahkasena, sama malli. Siinä on nahka, hyvä, pehmeä nahka ja mukava jalas, hyvä pallotatsi. Olisiko näistä joku? Tossa on yksi. Siinä on tommoinen variaatio. Siinä on noita muovinappeja ja sitten on rautanapit. Eli vähän enemmän pitoa ruoholle tai vähän noin märemmälle kelille. Vanhat kunnon puumat, nää on helvet. Anteeksi, nää on kovat juoksukengät. Ei ole niin mukava toi materiaali kyllä. Ei ole hyvä, siinä ei ole niin hyvä pallotatsi, mutta noi pitää nurtsi. Pehmeä hyvä. No, tässähän nyt sit on. Ehkä kuitenkin valitsisin nämä. Hyvä tuommoinen sekoituspohja. Siinä saa sitten nappuloita vähän vaihdella. Ja yeah. Eli siinä on Sliveni kaupunki, nykyinen kotikaupunki. Tuolla näkyy hotelli ja stadikka, missä asutaan. Hienoa tulla vähän pois hotellielämästä tänne luonnonhelmaan.
Eli tää on aika skäffä kaupunki. Tässä on Balkanin vuoristo. Ja tässä kuulemma yhdistyy kolme eri tuulta. Eli yksi tuuli tulee vissiin täältä vuorilta, yksi tuolta sisämaasta ja yksi mereltä päin, Mustalta mereltä, idästä. Eli täällä vaihtelee tää sää aika nopeasti.